Ritvanero on perustettu 2017, niin miten ja millaisella ajatuksella kaikki sai silloin alkunsa? Olen lähtenyt siitä, oikeastaan niin kuin Sanna on niin kuin alkupiste. Hän ei valitettavasti ole mukana tässä haastattelussa, mutta hän on niin kuin alkupiste tälle hommalle. Eli tämä on niin kuin ihan alunperin liittynyt hänen opintoihinsa tuolla Sibelius Akatemian kansanmusiikin osastolla. Eli tavallaan vähän niin kuin, muistat sen, Emilia, oliko se niin kuin tutkintokonsertti peräti tai joku sen tapaan? Oliko se joku kandikonsertti, mihin tavallaan? Joo, tutkintokonsertti, jota varten hän itse asiassa, eikö säveltänyt ihan nämä biisit ja pyysi henkilöitä, eli meitä Joo, ja sitten se konsertti meni hyvin ja kaikille jäi siitä vähän semmoinen niin kuin nälkä, että tätä hommaa on syytä jalostaa eteenpäin, että on niin mahtava juttu. Miten te olette sitten nähnyt tuon jutun jalostumisen sieltä 2017 nyt sitten tähän tuloilla olevaan levyyn, että miten se meininki on niin kuin kehittynyt siinä? Oikeastaan siinä on semmoinen niin kuin kaari, että tehtiin ja sovitettiin biisit, ja sitten meillä oli aika pian sitten yksi kesä, oliko se sitten 2018 kesä oli sellainen, että meillä oli aika paljon keikkoja, että käytiin niin kuin monilla, me käytiin oikeastaan läpi niin kuin suomalaiset isoimmat kansanmusafestivaalit, sitten käytiin ulkomailla kans soittaa kourallinen ihan tuommoisia kamufestarikeikkoja. Ja siellä niin kuin tämä konsepti ikään kuin koeponnistettiin, jos näin voi sanoa, ja toimivaksi havaittiin. Niitä tosiaan tuli sitten aika nopealla aikataululla tuommoisia niin kuin isojakin keikkoja, mitä en ihan osannut odottaa, että päästään tuonne, missä Sveitsissä, kun se nyt oli tämä Guinness-irkufestarit ja tämmöiset näin, niin hän oli ihan iso festari. Tuli silleen aika nopeasti. Eli tavallaan tämä varsinainen levynteko tapahtuu oikeastaan sitten näiden jotain niin kuin tämän keikoille rantautumisen jälkeen, mikä oli ehdottomasti hyvä asia. Ja onhan siinä silloin, että sitä ensimmäistä konserttia varten, johon Sanna meidät pyysi, niin meillä oli joku tietty ohjelmisto, mutta sen jälkeen meillä on tullut tosi paljon uusia biisejä, tavallaan koko ajan tulee ohjelmistoon ja sitten kun niitä on soitettu, niin ne on myös jalostuneet lisää. Että keikkailu on tehnyt tosi hyvää. Millaisella aikajänteellä nämä Immortal Traditionin biisit on syntynyt? Että onko jotain jäänyt vielä sieltä niin kuin ihan ekasta esiintymisestä vai? Ekan esiintymisen biisit on kaikki. Itse asiassa ei kaikki, yksi niistä jäi pois levyltä. Mutta olisiko ollut niin, että me vedettiin sinne ekassa konserttista yli 6 biisiä, ja niistä 5 tulee tuolle levylle. Tai on siis jo. Levy masteroidaan ensi viikolla, että se on kyllä ihan valmis. Joo, haluaisitko kertoa vähän lisää siitä, että miten te nyt sitten, ehkä sen ensimmäisen esiintymisen jälkeen, niin miten te niin kuin bändinä teette musaa? Prosessi on siinä vielä yksinkertainen, että ne sävellykset tulee Sannalta. Ja ne on ollut niin kuin, no vaihtelevan tasoisia demoja, joita sitten ruvettu niin kuin yhdessä työstämään eteenpäin. Esimerkiksi niin kuin yksi semmoinen niin kuin oikeastaan niin kuin suuri ja keskeisimpiä työmaita on ollut siinä se, että miten tämä niin kuin rumpu basso asia sovitetaan yhteen näiden, niin, koska nämä itse kappaleethan kaikki oikeastaan edustaa tämmöisiä niin kuin vanhoja tanssilajeja 1800-luvulta. Niin. Se, että niihin ne niin kuin survotaan yhteen niin kuin särän basso ja rumpusetin kanssa, niin siinä on ollut semmoista niin kuin, siinä on ollut paljon päävaivaa ja hienoja tämmöisiä oivalluksen hetkiä meillä kaikilla. Hyvänä esimerkkinä varmaan just, että miten valssi taipuu tuommoisen metallimusiikkiin. Kyllä. Tai masurkka. Veikkaa, että kovin monta metallimasurkkaa ei ole vielä tähän mennessä levytetty. Miten ne levytykset on sujunut? Että koska levy on laitettu purkkiin ja onko tämä
vallitseva tilanne lyönyt siihen sit kapuloita rattaisiin vai miten se sujuu? No, mä voin kertoa, että kyllähän me äänitettiin siis levyä tuossa silloin, se oli kevät 2019, oli, muistanko oikein. Niin, silloin äänitettiin ja sitten se kuitenkin niin kuin ikään kuin se tuotantoprosessi, että siihen on lisätty kuitenkin asioita sen jälkeen. Että se on ollut ihan hyvä, että meillä on ollut aikaa. Että toki se oli just aika ennen, että äänitettiin ennen tätä kaikkea, mikä on vaivannut maailmaa, mutta tavallaan mä näen sen tosi hyvänä, että se prosessi on ollut pitkä. Ja nyt tätä levyä kyllä odotetaan, siis me itse odotamme ja sitten selkeästi tulee viestiä tuolta ulkopuoleltakin, että sitä odotetaan kovasti, niin se on ehkä ollut ihan hyvä, että on tällainen niin kuin väli, ikään kuin pidempi prosessi useamman vuoden, eli 2019 lähtien. Ja sitten se, että liittyen tähän äänitykseen, että niitä kappaleita on myös soitettu keikoilla ennen sitä ja työstetty sitä kautta. Ja sitten vasta äänitetty, niin se on ehkä jotenkin aina kuitenkin parempi prosessi, että ne ehtii jotenkin kypsyä. Enemmän niin kuin positiivinen kokemus, että on niin kuin saanut olla sen materiaalin päällä vähän pidemmän ajan. Kyllä, voisin sanoa. Ja sitten Sanna, joka on tässä ehkä enemmän niin kuin tämmöisellä tuotantovastaavana, niin hän on selkeästi on saanut niin kuin kehittää myös joitakin ideoita vielä eteenpäin tässä. Että se on ollut ihan hyvä, että on ollut aikaa. Että ei semmoisella kiireaikataululla, kun joskus tulee sitten, että täytyy tavallaan tosi nopeasti saada. Ja sitten oma lukunsahan tässä on ollut sitä niin kuin julkaisupuolen järjestäminen. Eli se on, niin kuin, se on yksistään ollut niin kuin melkein jo, ei nyt ehkä vuoden, mutta 9 kuukauden, se on tämmöinen niin kuin vauvan kehittymisen mittainen prosessi ollut se, että saadaan niin kuin, ollaan saatu levyyhtiö taivuteltua tämän asian taakse ja pikkuhiljaa jopa tosi paljon innostumaan tästä näin. Mikä on ollutkin onnen potku, koska tässä oltiin niin kuin jo vähän henkisesti varauduttu siihen, että tämä pitäisi julkaista omakustanteena, mutta nyt on fantastinen tilanne siinä, että meillä on ihana pieni suomalainen levyyhtiö Buffes Factory mukana tässä. Millaisia nuo suunnitelmat sitten ensi vuodella on? Et levy tulee tietysti tuossa alkuvuodesta ulos, niin miten ensinnäkin mitä muita suunnitelmia on ja miten niin kuin helppoa tai vaikeaa noiden suunnitelmien tekeminen nyt on ollut tähän aikaan ja tilanteeseen? Tietyllä lailla pieni mysteerin verho tuossa nyt leijuu ensi vuoden päälläkin vielä, ettei nyt kukaan ihan satavarma voi olla, että mihin nämä epidemiat sun muut on niin kuin kehkeytymässä tästä näitä. Että kyllä me mennään vähän niin kuin askel kerrallaan, että nyt yritetään puristaa levy valmiiksi ja sitten sen jälkeen ruvetaan puuhaamaan sen julkaisuun liittyviä asioita, levyjulkkarikeikkaa ja muuta. Ja nyt ei just tuolla, mahdollisesti tuolla Portugalissa, kun Emiliekin on ja Sanna siellä paikalla, niin mahdollisesti siellä juonitaan sitten tulevia keikakuvioita ja haalitaan siihen sopivia yhteistyökumppaneita. Verkostoidutaan niin. Kyllä vain. Ja siis tärkeintä just levyn kannalta on niin kuin saada sitten siitä arvioita, joita perustaa, että mehän ollaan suht nuori bändi, niin se, että se on semmoinen prosessi se myyminen. Mistä tämä bändin nimi Ritva Nero on tullut? Että? On siinä on tarinaa taustalla. Se on ehkä eniten semmoinen vähän niin kuin kuvitteellinen henkilö. Tietyllä tavalla vähän semmoinen niin kuin alter ego, jonka sielun maisemaa tämä musiikki edustaa. Okei, liittyykö tämä miten vahvasti nyt tähän tulevaan debyyttilevyyn sitten tämä konsepti? No kyllä se sikäli liittyy. Mä sanoisin, että se konsepti on varmaan niin kuin ollut semmoisena, siis se on ennen kaikkea just Sannan eli tämän näiden kappaleiden säveltäjien juttu. Mä luulen, että se on ollut hälle semmoinen niin kuin tapa työstää musaa, että se ei ole niin kuin välttämättä Sanna Salosen musiikkia, vaan se on niin kuin Ritva Neron musiikkia. Et se antaa tavallaan niin kuin vähän erilaisen näkökulman siihen, koska Sanna on todella niin kuin erittäin taitava ja todella monipuolinen säveltäjä, että hän niin kuin tekee ihan mitä vaan. Niin mä luulen, että tämä alter ego on niin kuin helpottanut asettumista sellaiseen niin kuin, semmoisen henkiseen asentoon, että syntyy tällaista matskuun.